Kello on joku 9 illalla ja nyt on taivallus alkanut kohti Ruotsin korkeinta vuorta Kebnekaisea. 3 päivän setti, ensin 20 kilometriä tonne vuoren juurelle. Sieltä sitten semmonen 1500 metriä vertikaalinousua ylös ja sama setti tietenkin sitten alas ja sitten vielä vaellus takas autolle. Elikkä tällainen festarijuhannus tänä vuonna. Hän on syöty. Tuo toinen. Tuo kolmas. On niitä elämänäkin näkynyt. Joo, aika monta. Mulla on vielä selvittää, että mikä se on. Aamukahvi. Kello on joku 9:30. Aika pitkä tuli nukuttua vahingossa. Toisaalta eilen 15 tuntia ajaen ja sitten käveltiin vielä 6 kilsan pätkä suunnilleen. Tuolla. On kyllä Kebnekaise. Tästä on tuohon tunturiasemalla semmonen vajaa 15 kilsaa matkaa ja siitä jatketaan sitten tänään vielä niin pitkälle kuin jalka kantaa helpottaakseen huomista huipulle nousua. Aamukahvit naamaan ja sitten mennään. Tähän mä jäin viime kerralla. Tuli myrsky ja pakottiin paikalle. Mä makasin tossa noin 17 tuntia hievahtamatta. Ja jouduin kääntyä takaisin. Silloin oli niin pimeä, ettei näkynyt vuorta. Nyt se on tossa. Nyt alkaa näyttää oikeaa. Leiri jonnekin tonne. Tuossa välistä aamulla ylös. Aika ok telttapaikka. Nyt kamat nippuu. Siis tosta vähän vettä, ruokaa. Hyvin se ajoin nukkuu ja huomioon aamulla. Tonne. Kello on joku 7 aamulla. Tämmönen tosi kurja huiputuskeli. Nyt me lähdetään tosta painaa reittiä. Kebnekaise on ton takana periaatteessa se huippu tuolla ylhäällä, niin kierretään tuolta tonne ylös. Huonompiakin juhannuspäiviä ollut. Ihan ei näy huippu vielä, mutta ton kummun takana. Toi näkyy. Jumalauta. Niin se on ilmeisesti tuolta kulman takaa kuviin. Mennään tuolta laakson kautta ja ylös. Maisema kohdallaan, mut niin on kyllä toi mäkikin. Huhhuh. Vähän vielä. Eka tonne alas. Sitten toi murha nousu vielä tonne. Ei auta. Näkyy jo. Ei ole pitkään. Tässä on nyt 10 kilsaa tultu. Sisältää 1500 metriä vertikaalia ylöspäin. Ja aikamoisia pätkiä. Tää oli
ehkä 150 kertaa raskaampi päivä kuin mitä mä olin ajatellut. Nyt alkaa olla aika lähellä. Fuck yes! Katsin katolla aika bad motherfucker, mut tänne vaan päästä. Mielestäni tarvi sanoa mitään. Katkaa vaan ympäri. Kello on kuin 10 illalla. Huhhuh, etten sanois. Tänään käveltiin sellainen 27 kilometriä, josta 12 kilometriä oli nousua. Siihen meni 14 tuntia tuohon koko pakettiin. Voin suositella jokaiselle, joka haluaa vähän haastaa itseään ton niinku fyysisen kestävyyden kanssa. Ei niinkään kunnon, vaan ehkä kestävyyden. Et kyllä tästä tulee 70 kilsaa kolmeen päivään sisältäen kahden vuoren huipulle nousun, niin ei tarvii ihan huomenna lähteä uudelleen. Mut olipa siistii. Check.